Mä jotenkin toivon, että tää ei ole yhtä kauhea kuin se traileri, mutta... Miksi se surffaa? Miksi se surffaa? Ei Artemis viihdy ulkona, eikä se ikinä tekisi mitään tollasta. Ja älyllisiä haasteita. Miksi tää koko tarina on kirjoitettu uudestaan? Moikka, mä oon Bibobookin Laura. Koska mä jostain syystä ilmeisesti vihaan itseäni ja haluan aiheuttaa sielulleni käsittämättömiä tuskia, niin ajattelin nyt katsoa Disney Plusasta Artemis Fowl-elokuvan, jonka trailerin dumasin ihan täysin viime kesänä ilmestyneessä videossa. Mä linkkaan sen tonne alle, jos et ole vielä nähnyt. Mähän on tosiaan suuri Artemis Fowl-fani ja luin niitä 4 osaa, ensimmäistä osaa varsinkin tosi paljon teini-ikäisenä, mutta sitten se sarja jäi kesken ja tänä vuonna mä luin sen sitten alusta loppuun ja rakastin edelleen. Olin super innoissani silloin joskus 2-3 vuotta sitten, kun kuulin, että siitä tehdään elokuva. Mutta nyt kun oon nähnyt tämän trailerin, niin musta tuntuu, että tämä elokuva ei ole yhtään sitä, mitä ne kirjat on, vaan tämä vaikuttaa aika huolestuttavalta. Joten mä olen nyt täällä rennosti meidän makuuhuoneessa. Mulla on poppareita, kuten asiaan kuuluu, ja tabletti valmiina. Ja toivat saa Artemis Fowlin, jotta ehkä teidän ei tarvitse. No aloitte kuitenkin, kannattaa katsoa. Joo, laitetaan Lego pyörimään. Mä en tosiaan nyt viitti näyttää tuota ruutua teille. Se on myös tollainen tabletin kokoinen, että se ei ole kauhean näyttävä myöskään. Mutta kun tässä on nämä kaikki tekijänoikeusjutut, niin mä en ole ihan varma, että miten ne pelataan kanssa. Joten otetaan varman päälle. Niin mä tässä sitten kommentoin ja katsotaan vähän, että millaisen leffan ne on saanut aikaiseksi. Mä jotenkin toivon, että tää ei ole yhtä kauhea kuin se traileri, mutta... Mutta mä en tiedä, voidaanko mä laskea sen varaa. Okei, katsotaan. No tää ei ole kauhean pitkä. 1 tunti 39 minuuttia. Artemis Fowl on tosiaan siis 12-vuotias rikollisnero, joka päättää varastaa keijujen kultaa. Keijut asuu maan alla ja niillä on super kehittynyt teknologiaa. Ai niin! Ja siis mun yksi lempparihahmo on Kentauri Fowli, jota ei näkynyt siinä trailerissa. Katsotaan, näkyykö leffassa. Hei! Onks toi se... Mulch Dickums. Se näytti ihan kääpiöltä. Siis mä en nyt ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Siinä on joku likainen äijä, joka pidätettiin, joka oli Artemis Fowlin, en tiedä oliko seniorin vai juniorin. Mulch Dickums. Joo, mä tunnistin. Olen vain taitava tunkija. Kiinnostaa kyllä ihan hirveesti tietää, että miten toi... Kun kääpiöiden pitäisi pystyä avaamaan niiden leuka, niin että ne pystyy niinku syömään maata ja kaivaa tunneleita. Mut miten sä voit tehdä, kun sulla on ihmisnäyttelijä? Ne on jotenkin tietenkin tietokonetrikillä, mutta mä en ihan tiedä, miltä se näyttää. Siis Mulch Dickums kertoo nyt Artemis Fowlin tarinan noille kuulustelijoille. Miksi pitää olla tällainen tyhmä tarinankertoja? Hei, Artemis Fowl ei surffaa. Ei vittu. Ei se surffaa. Siis Artemis Fowl ei surffais ikinä. Se on ihan liian urheilullista ja ihan liian... Ei jumalan kautta. Siis mitä? Siis se surffaa. Se surffaa. Miksi se sur... Aha, nyt se kaatu. Miksi se surffaa? Miksi se surffaa? Artemis Fowlin pitäisi surfata vaan netissä. Ja ennen kuin joku siellä nyt pahoittaa mielensä, niin kyllä mä tiedän, että elokuva ja kirja ovat eri teokset, ja varsinkin nyt puhutaan kirjasarjasta. Mutta silti, mä lähden tähän katsomaan tätä nyt tosi huonoilla ennakko-odotuksilla, koska se traileri, niin kuin, tää koko asetelma on muutettu. Toi myöskään näytä Artemikselta. Sillä on liian... Pyöreä nenä. Liian kiltti nenä jotenkin. Hän on nyt psykologi vastaanotolla. Tämä ei kyllä tapahdu ensimmäisessä kirjassa. Ei sillä, että mä kyllä rakastan aina sitä, kun Artemis pääsee olemaan niin kuin nerokas. Artemiksen äiti on kuollut. Miksen äidin on pitänyt tässä kuolla? Onko tää nyt joku sellainen, että ei voi olla näin erikoislaatuinen ja kierron kasvanut poika
Se on pakko selittää sillä, että hänen äitinsä ei ole ollut läsnä. Mä olin ihan liian tuohtunut tähän. Nyt se skeittaa tuollaisella sähköskeittilaudalla. Tai miksikö sitä sanotaan? Ei Artemis viihdy ulkona, eikä se ikinä tekisi mitään tollasta. Siis sittenhän nyt jotain action-lelua. En tykkää. Ketä täällä yritetään puhutella? Kun mun mielestä niissä kirjoissa hienoa on se, että Artemis itse selvittää, että on olemassa keijuja. Ja miten heidät voi tavoittaa, miten heidät voi löytää. Mutta tässä elokuvassa Artemiksen isä opettaa Artemikselle kaiken mahdollisen keijuista. Miksi Artemikselta viedään se pois? Hän on Nero. Hänen olisi itse pitänyt tämä selvittää. Nyt se Multistikum sanoi, että Butleria saa sanoa Dom tai Domovoi. Ei saa, se on Butler. Hän saa kertoa etunimensä vaan, jos tietää, että hän on kuolemassa. Miten tähän nyt sekoitetaan hänen etunimensä mukaan? Siis ihan mun mielestä epäjohdonmukaisia muutoksia. Siis saa totta kai muuttaa, että toimii paremmin leffassa. Mut miksi tollaista täytyy muuttaa? Siis Artemis alkaa tähän vaan sen takia, että hänellä on 3 päivää aikaa pelastaa isänsä. Se mitä jätti Akulos. Eli hän on vaan pieni poika, joka haluaa pelastaa isänsä. Eikä suinkaan kylmäverinen rikollisnero, joka vaan haluaa kultaa. Ja älyllisiä haasteita. Nyt päästään maanpinnan alle. Siis mun mielestä tää näyttää aika paljon Star Warsille. Kaikki varmaan Star Wars-fanit vihaa mua, mutta kyllä tässä mun mielestä on Star Wars-vibaa. Nyt. Holy short. Julius. Kommentee ruut siis. Itse mä toivon, että tässä on se kentauri. Fowli. Mä en osaa oikein sanoa sen nimeä. Okei, eli nyt nää keijutkin siis etsii tätä Akulosta, jota myös sitten... Joka ilmeisesti on siis Artemiksen isän hallussa ollut. Okei, siis Mad Dickums on jättiläiskääpiö. Olisiko se ollut liian kallista tehdä hänestä pieni? Ai niin, komentaja Ruut on nainen tässä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä Ruuten hahmosta kirjasta. Se oli siis sellainen mies, joka sai siis... lempinimen siitä, että hän huusi niin paljon, että hän oli nampunanne. Siis ihan kauhea esimies. Mutta todella hauska hahmo kirjassa. Ja siis ilmeisesti nyt myös Holly etsii jotain isästään. Mä en tiedä, onko se kadonnut tai jotain. Miksi tässä... Sitä ei ole yhtään sama tarina. Juliet Butler on sen veljen tytär tässä. Minkä takia sen pitää olla veljen tytär? Se on sisko siinä kirjassa. Miksi tällaisia yksityiskohtia täytyy muuttaa? Hän on nyt myös siis 12-vuotias, eli Artemiksen ikäinen. Siis tässä on tehty niin epäloogisia muutoksia. Fowli! Fowli! Se on tässä! Mutta kuten mä sanoin jollain lopullakilla, niin mulla on ollut tosi vaikeet, koska mä oon siis jotenkin kuvitellut hänelle tosi usein sen hevosen turvan, vaikka mä tiedän, että kentaurilla on tietenkin niinku hevosen alaosa. Mut ihanaa, että se on tässä. Miksi ihmiset tää näkynyt siinä trailerissa? Siis Holy Shortin isä varasti sen Arkuloksen, mitä nyt kaikki etsii. Miksi tää koko tarina on kirjoitettu uudestaan? Nyt täältä tulee tällaiset hirveet niinku sotalentoalukset ja keijuarmeijat. Siis tää on ihan niinku Star Wars. Noilla on vaan vihreät asut. Ja vähän erimuotoiset kypärät. Ja kukaan ei sano, että Luke, I am your father. Okei, nyt Artemis laittoi jostain syystä puun päälle. Ja hän näemme alkoi miekkailla. Ja nyt Butler rikko sen aikapysäytyskuplan. Siis... Mä en tiedä, mitä kaikkea tässä tapahtuu ja minkä takia. Miksi tää on tällainen? Artemiksen ja Hollin isät tunsi toisensa. Koska
Tietysti. Ja Artemis otti peililasit pois Holly Shortin edessä. Eli siis se voidaan nyt mesmeroida. Mutta ilmeisesti heillä on nyt sellainen luottamussuhde, varsinkin tämän isäjusun takia. Nyt tässä vaan niin kuin mainittiin, että David Bowie oli one of us, eli keijuja. Ilmeisesti siinä jotenkin haluttiin vähän kosiskellaan vanhempaa katsojakuntaa. Mä haluan nyt nähdä, miten se mun stikkomis kaivaa. Mä oon nyt kiinnostaa tällaiset tunteelliset monologit. Nyt se lähtee. Se lähtee lasin päähän. Oi. Ai. Ai sattuu. Okei. Okay. Ihan. Ahaa, mutta hänellä oli siis kuitenkin kalsongit näkyy sieltä peräluukusta. Koska jotenkin se ilmeisesti tulee jotenkin siitä läpi. Onpa väkivaltaisen näköistä. Mut ihan kivasti oli tehty se leuanavausjuttu. Ihan ok. Ja siis Artemis halusi sen takia sinne, että se Mark Jacobs etsi ja avaisi kassakaapin, jossa on se. Nyt mä unohdin sen nimeä, mutta se on nämä kultainen tammenterho. Koska Artemis ei olisi voinut löytää sitä itse, koska hän on nykyään idiootti. Nyt Artemiksella on ase, koska hän on nyt tämä action-ukkeli. Nyt se ampuu Peikkoa. Se ampuu Peikkoa ja siis se osu siihen. Siis koko tämä Artemiksen juoni perustuu siihen, että se löysi sen keijun alle kolmessa vuorokaudessa. Ja että se saa sen rikkomaan kaikkia sääntöjä. Se luottaa vähän liikaa keijujen ihmismäisyyteen. Voiko sanoa ihmismäisyyteen? Ei jumalauta. Se loppu nyt. Otetaanko... Jos mä nousin tästä vähän ylös, niin otetaan sellainen ihan pieni keskustelutuokio tästä elokuvasta. No, mitäs tästä elokuvasta nyt sanois? En pitänyt. Tietenkään. Se oli vähän odotettavissa. En mä tiedä siis, että olisiko tää nyt ollut mikään ihan sysihuono elokuva, jos mä en tavallaan tietäisi sitä kirjasarjaa. Ei olisi siis kyllä sellainen leffa, joka mä ylipäätään kiinnostaisi, jos en tietäisi sitä kirjasarjaa. Artemiksesta oli tosiaan tehty huomattavasti vähemmän laskelmoiva, enemmän ihmisiin ja keijuihin luottava, enemmän jotenkin isäänsä hellästi rakastava poika. Ilmeisesti jotenkin sellainen tosi kylmä ja laskelmoiva rikollisnero 12-vuotias oli vaan liikaa tähän elokuvaan tekijöiden mielestä. Ehkä, en tiedä. Jotenkin tuntui, että kaikki se sellainen niin kuin juonen älyllinen kehittely oli nyt vaan vaihdettu sit saatteisiin action-kohtauksiin. Ja ehkä se, mikä niin kuin eniten ärsyttää, on just se, että tosi epäolennaisia asioita oli muutettu. Esimerkiksi se, että tämän leffan alussa Artemis surffas ja skeittas. Ja sit se vaan yhtäkkiä ampuu Peikkoa keijujen aseella. Sehän ei olisi ikinä mitään sellaista, mitä Artemis tekisi niissä kirjoissa. Ja se mun mielestä tekee tosta leffan päähenkilöstä huomattavasti mielenkiinnottomamman. Ilmeisesti hänet nyt vaan haluttiin saada jotenkin niin kuin näyttää coolilta, että nykykatsojat voi jotenkin häntä sitten ihailla ja samaistua. En tiedä. Mutta on siis iloinen siitä, että kaikki nuo itselle tärkeät hahmot oli sitten mukana, myös Fowley. Vaikka komentaja Ruth... No toi nice Ruth oli kanssa ihan kiva. Mutta tietenkin Julius Ruth aina sydämessäni. Mut joo, ei tossa niinku oikein saatu kiinni siitä... No toisaalta onhan sun vaikea selittää kokonaista maailmaa yhdessä leffassa. Mutta toisaalta tuolla on ilmeisesti tulossa jatkoa. Toi vähän näytti siltä toi lopetus. Oli myös kiinnostavaa, oli pakko katsoa toi traileri uudestaan, niin siinä kyllä näytettiin mun mielestä Opal Cowboyta. Ihan sellainen pieni sekunti. Tämä oletan, että se oli Opal Cowboy. Ja mun mielestä sitä ei ollut tuossa leffassa. Eikä mun mielestä myöskään sitä Holly Shortin I'm your ally from the other side
repliikkiä, joka tuodutti mua tosi paljon kesällä. Mut joo, siis... Ei toi nyt ihan niin tuskallista ollut kattoa, mutta kyllä niinku oli ihan super turhauttavaa. Enkä mä ymmärrä, minkä takia noita ne on järkyttävän isoja juonimuutoksia oli tehty. Tai niitä pienempiäkään. Esimerkiksi minkä takia Julietin oli oltava Butlerin veljen tyttö. Ja minkä takia Butleria kutsuttiin Domovoi nimellä, vaikka kirjassa se ei ikinä kertoisi etunimensä kenellekään. Niin kun nää on, en mä tiedä, sit kehitelläänkö tässä nyt jotain sitten niin kun tulevia leffoja varten näillä muutoksilla, mutta kun mietitään, että täällä kuitenkin varmasti yritetään puhutella myös meitä, jotka on lukenut nämä kirjat, jotka on lukenut ne ehkä monta kertaa, ehkä monta vuottakin sitten, että on, saattaa olla pitkä yhteinen historia, niin ketä sillä palvellaan, että tällaisia niin kun pieniäkin yksityiskohtia muutetaan ihan katolleen. Jos joku teistä tietää, niin saapa kertoa. Hei, kommentteihin voit kertoa, minkä leffan oot kattonut viimeksi, ja ootko jo nähnyt ton Artemis Fowlin. Otan mielelläni vastaan joululeffavinkkejä etenkin. Mä oon vähän kärsinyt lukujumista tässä viime aikoina ja oon kattonut ihan super paljon Netflixiä. Joten katsomisvinkit ovat tervetulleita. 12 Days of Bibliobooksmasia on vielä jokunen päivä jäljellä. Seuraava video on luvassa yli huomenna. Muistakaa jättää kommentteja ja palata silloin kanavalle. Moi moi!